Naura vaan. Tähän puku upposki sit melkein koko reissubudjetti. Sun rahojahas ne on. Ei ollut paljon vaihtoehtoja. No, mutta onneksi safka ja bisse on halpaa. Kato, melkein jokaisen hanakaan lukee alle. Hyvä homma. Tässä maassa tuskin paljon papereita kysellään. Toivottavasti ei. Koulupuku check, hostelli check. Enää pitää hoitaa asunto sen kouluasuntolasta, missä mä opiskelen. Aika makea mesta. Jep. Mä ajattelin, että mä laitan ilmoituksen tänne sivuille, että jos joku haluaisi lainaa pariksi päiväksi asuntoa, niin mä voisin vähän maksaa sille. Mä voisin kysyä niitä hostelliäbiltä, jos ne suostuisi esittää sun koulukavereita. Loistava idea. Me hoidetaan tää homma niin nappiin, että mun vanhemmat tuskin tajuu yhtään mitään. Hei tarjoilija! Sorry. Could I have 2 of these? Yeah, no kids. I mean, thanks. Hei, ne puolalaiset suostuu esittää sun koulufrendejä. Siisti. Toivottavasti ne nyt osaa englantia tarpeeksi hyvin, että se menee täydestä mun vanhemmille. Ja budjetille ei ole paljon varaa ajatella tommosia. Totta. Terveisiä Suomesta. Olemme matkalla lentokentälle. Äiti ja isä. Tosi siisti. Relaa. Kaikki on hoidossa. En mä normaalisti stressaiskaan. Mun nyt on niin paljon menetettävää. Sun pitää vaan saada ajatukset muualle. Eikö sulla ole joku se siisti graffitiseinä, minkä sä olisit mulle näyttää? Sorry. Hei, ne puolalaiset on jo siellä asuntolassa. Noniin, sit vaan koulupuku päällä ja it's showtime! Missä mun reppu on? Mä laitoin mun repun tonne mun sängyn alle. Ei munkaan kamat oo siellä. Meitä on ryöstetty. No et oo tosissas. Se mun koulupuku on siellä mun repussa. No kyllä me varmaan keritään ostaa sulle uusi, jos ollaan nopeet. Paljon sulla massia? No eihän mulla nyt enää mitään oo. Sullahan ne loput meidän rahat oli. Arvas vaan missä ne on. There you go, sir. 2 pints. Yes, you're welcome. Jääks meille yhtään puntia? Ei meillä paljon ollutkaan. Toivottavasti nää ottaa meitä saamaan hyvin idiksi. Juodaan hitaasti, kun meillä ei ole varaa edes ruokaa. Tuskin sun nyt mitään nälkäkuolevaa tarvitsee pelkää. Kato, kun sun mutsi tulee tänne, niin se syötään koko menun läpi, kun ei nähnyt sua niin pitkään aikaa. Oot sä yhtään kuunnellut? Nehän telkee mut johonkin perunakellariin, jos kuulee totuuden mun opiskeluasioista. No mites sit ne perinnöt? Ei toivoakaan. Sä et voi koskaan maksaa mulle. Nehän vie mut skede ja peinttipurkit ja kaiken ja passittaa mut johonkin... Tai sit ei. Kuin niin ei? Mä taisin saada just idea. Riimejä, tiedä missä viiletään, miksi kiirehtiä,
Hättää, mutta ote säilyy ja kantaa mutkat, jotka matkan varrella taakse jää. En aio nousta polviltani, mä olen tosissani, kirjoitan sulle laulun ja laulan viimeisen hengenvetoon. En aio koskaan hukata sinua, olen tässä edessäsi. Somista maailmaasi valaisen sielusi näen. Alkaaks heittää vähän enemmänkin keikkaa, ketä sitä tienaa näin hyvin? Jos vaan joku muu maksaa matkan. Käy mulle. Sitten vaan hoidetaan homma loppuun. Koulupuku on taas kehissä. Asuntolahomma meni vähän pieleen, mutta kyllä me jotain keksitään. Joo, kyllä me tästä selvitään. Tää on ihan piece of cake. Kyllä. Porukatkin on vielä koneessa. Tai sit ei. No moi mutsi. Oletko siellä laskeutunut? Eikä. Muakin harmittaa ihan hirveästi. No, soitellaan myöhemmin. Joo. Okei, moi. Porukoitten lento on peruuntunut jonkun lakon takia. Oikeesti? Hei, hei. To Newcastle Bonerail. Aika jees. Hirveet säätö. Ja kaikki ihan turha, kun sun porukat ei tullutkaan. Mutta onneksi ne peru koko reissun, kun mä sanoin, että me lähdetään huomenna retkelle koulun kanssa. Vaikka kävitään hyvästä harjoituksesta, jos ne vaikka päättää lähteä uudestaan. Mä en kyllä tuu silloin mukaan. Mikset? Ei tämmösiä reissuja ihan joka päivä tuu tehtyä. No oli tää kyllä kieltämättä ihan hauska reissu. Ihan niinku ennen vanhaa. Paitsi, että meitä ei kyllä Tampereella hirveästi ryöstetty. Mut massii se vaan on. Ja sitä kyllä tulee ihan tarpeeksi, sit kuukin perintö on mun. Rahasta puheen ollen. Oiskohan meillä vaikka varaa johonkin hyvään vanhaan skottiviskiin? Absolutely. Oi!